Yo. Yeah, pretty much. Yeah. Miksi kelaat ettei pysy vesi satsi? Mä paahan sua kaupungin vitun usnatsi. Monta sopivasti tai se mitä kuuluu, poliisille kuuluu. No ei kyllä oikein saa, ja kyllä me poiketaan kaikista kriteereistä. Se on meri hakka soul vittu kaikki huut meissä. Manageri hoitaa jos manageri jaksaa. Kyllä juna maksaa mut se on viina taksaa. Jonne näillä satsa kuvioihin, kato se on niin salle tiet sä tajun tämän pointin. Mä en mee vittu liikasi asioihin, koska mä toinen laki tänään tää tämän hoidin. Mä vedän freestylin alusta asti, kato mulle todellakin, voit vasta sitä hatsiin. Mä vaan oon tämmönen vittu hippi, jos mä voin sanoa, että kokeilla mä heitä tippiin. Menee rikki nää skobetkin täällä, kato mä voin sanoa, että mä oon tänään kingin lavan päällä. Okei, tuolla ehkä kovi jäbi takana, mut voidaan sanoa, että mä oon valkea kuin lakana. Mennään sit vaikka tuomareiden aiheeseen, mä voin sanoa, että mä joinaan johonkin vaiheeseen. Kiitos. Tuomarit miettii vaikeita aihetta. Rummut käytiin ja laitetaan basso tällä kertaa. Basso aihe. Basso! Yeah! Okei. Basso pitää olla messis, koska muuten biisit voi saa frenssiin. Kato, basso on sen linja, mikä pitää olla, koska juno ei oo todellakaan ninja. Ilman bassoa tai sare mä hoidan, mut kato se on biitti ja bassoa soimaan. Sitten me hoidetaan tää koko homma, me voidaan sanoa, että täällä kolme jätkät rummuttamaan sopaan. Sitten pian sitä roskaa, et basso on niin messis. Kato, mä en tiedä seksis, mut basso ja musiikki kuuluu mulle aiheeseen. Se on basso, jonne vittu meni aika vaikeeseen tilanteeseen. Basso vielä mekee, niin sanotaan, et juno poika basso kautta regeetti kuuntelee. Älä tulle tänne huutelee, sä voit tulla ja ton bassoa suutelee. Mä voin sanoa, et turhaa et suutelet. Se on basso ja meitsin kuteet. Ja basso on myös saletistin lehti. Ja juno tänne lavallekin vittu ehti. Tällä kertaa ihan vittu semi hyvin suosis. Mitä fiilis on tänään sanis, joo.